Joku sit murtautu pankki. Tuo pankki hälyy. Tää pankissa meni varallisuudelle. Poliisi tulee, noniin. Missä poliisi? Tuolla. Joku koki hälyttävää tarvetta tehdä pankkiasiaa sen loppuun. Toivottavasti se on raukenut. Nyt jos lähtee juokseen ja kattoo mitä tapahtuu. Oi vittu kytäät juoksee, tuosta vettää ukeammin tosta konepelliltä ja en ois välitä. Nää vaan pilistelee tässä. Niin. Ja kai ne on tommoset pilluvalotkin, niin miksei ne pilistele?